Morjesta! Maksatko säkin liikaa sähkölaskuista? Niin tehtiin myös tässä kiinteistössä, ja mä kerron teille nyt meidän ratkaisun siihen, mikä on sähkösampo ja miten sillä säästetään sähkölasku. Itse järjestelmän aivot ja kokonaisuus pyörii keskitetysti Home Assistant tietokoneen ja Schneiderin UPS-laitteiston kautta. Ja näiden avulla me saadaan yhtenäinen rajapinta kaikille ohjattaville laitteille, siten että se on helppokäyttöistä ja vaivaton. Eli täältä meiltä löytyy esimerkiksi yksi kappale releitä, jolla ohjataan lattialämmitystä sekä ylä- että alakerrassa. Tässä kiinteistössä suurin säästö tulee päälämmön lähteestä, eli maalämpöpumppu. Tätä myös Home Assistantin kautta. Ja lisäksi meillä on ohjauksessa ilmalämpöpumppu. Sekin voidaan kurkkaa kohta tarkemmin läpi. Eli äsken mainitsin, että ilmalämpöpumppua ohjataan myös. Täältä löytyy itse ilmalämpöpumppu. Täältä löytyy Sensible älykaukosäädin. Home Assistant-järjestelmä antaa komennot tonne ja se taas ohjaa tätä lämpöpumppua. Hetken päästä katsotaan tarkemmin myös paljua, jota ohjataan releillä. Täällä on paljun ohjauksen ohitukseen tällainen yksittäinen nappi, jolla voidaan ohittaa automaatiot, jos halutaan lämpimään kylpyyn, vaikka sähkö olisikin vähän kalliimpi. Lisäksi meillä on huonelämpötila-anturi. Tämä antaa Home Assistantille tietoa, mitä kiinteistössä tapahtuu. Ja täältä löytyy jacuzzin palju. Erittäin mukava kapistus, mutta kukaanhan ei halua siitäkään hirveästi maksaa, että voi lämpimässä vedessä pulikoida. Sen takia me ohjataan myös tätä. Mennään ihan hetken päästä katsoa myös tuonne terassin alle, että miten se on toteutettu, ettei paljon lämpene hirveän kalliilla sähkön hinnoilla, vaan pidetään se kustannus minimissä. Eli äsken kurkattiin toi palju tuossa terassin yläpuolella. Nyt ollaan vähän eksoottisemmassa paikassa, mutta tänne me on jälleen asennettu releitä, joilla ohjataan Home Assistant-järjestelmän kautta paljon lämmitystä pörssisähköhinnan mukaan. Sitten meillä löytyy tietenkin aurinkopaneelit. Myös niiden tuottoa seurataan sähkösampon avulla, ja tämä tuotto ohjataan järkevään sähkön käyttöön koko kiinteistössä. Hyvänä esimerkkinä halvalla itse tuotetulla sähköllä ollaan saatu auto ladattua. Otetaan piuha seinästä ja lähdetään jatkaa matkaa. Hymyilyttää ajalla halvalla sähköllä auringon ja sähkösampon piikki. Kiitoksia.